Joo. Mihinkäs mä jäin siis tähän? Niin ja samoin sitten Suomessahan oli vielä 1933, kun Hitler tuli valtaan ja sen jälkeenkin varmasti kirkollisissa piirissä suuret odotukset, että kun tämä Weimarin tasavalta nyt oli, mitä se oli yhtä tämmöistä siveettömyyttä, joka ei nyt sitten varmasti ehkä ollut hirveästi näiden kirkonmiesten mieleen, ja he odottivat, että Hitler nyt sitten toisi jotain tämmöistä järjestystä siihen maahan. Ja käsittääkseni todellakin tämä Hitlerin valtaantulo oli iloinen asia Suomen papistolle. Ja nythän täällä on, mullahan on tässä jossain tämä brosyyrikin. Niin joo, nythän tämä on tullut tunnetuksi varmaan koko Suomen kansalle. Seppo Lehdon videoista tämmöisenä hakaristikirkkona tämä Viinikan kirkko Tampereella. Siinä on tämmöistä ornamenttia pääoven ympärillä, tämmöistä ei nyt irrallisia suoranaisia hakaristeja, mutta tämmöistä köynnöstä, josta syntyy montakin hakaristia. Tämä kirkko on valmistunut 1932. Se sopii hyvin tähän, että oli vielä ikään kuin tämmöinen ristin ja hakaristin liitto, se ei ollut vielä hajonnut. Ja täällä kirkossa on tehty sitten tämmöinen iso remontti, peruskorjaus vuosina 2005-2006. Ja sitten vuonna 2006, siis tämän remontin jälkeen, kirkkohallitus teki tässä suojeluskohteen sitten kai, että sitä ei nyt voi muuttaa, eikä näitä hakaristiornamenttejakaan sitten, kun ne sinne vielä jätettiin, voi ottaa pois. Mutta mulla on se käsitys, olen kuullut luotettavalta henkilöltä, joka vieraili tässä kirkossa ennen vuotta 2005, että siellä olisi ollut hakaristi jossakin erillinen sisätiloissa, joko lattiassa tai katossa, jota siellä, tai mä en ainakaan löytänyt, kun mä kävin katsomassa, että onko tässä nyt jotakin tämmöistä, vähän kun ei ole ihan kaikkea haluttu suojella, se suojelupäätös on tehty vasta sitten, kun on ensin nämä kaikkein rumimmat symbolit sieltä hoidettu pois, ja tämä tuntuu vähän falskilta tällainen. Joo, no tämä nyt etsittiin tästä vähän tuonne aika kauas näitä kirjaesittelyitä oikeastaan. Mitenkä mä oon tullut sitten ja hakeutunut tämmöisen kirjallisuuden pariin, niin se siinä on varmaan, siis mä en oikein kestänyt sitä. Se oli hyvin raadollista aikaa, kun minä olin nuorukainen 60-luvulla, 70-luvulla, ja mä ikään kuin pakenin tämmöiseen vanhaan hyvään aikaan. Ja näissä, mä en löytänyt näistä kirjoista mitään semmoista. Mä en kestä seksiä ja väkivaltaa. Mä etsin hyvyyttä nyt sitten jostain tämmöisestä, jota nyt pidetään jonkinlaisena tämmöisenä esi-natsiliikkeinä. Mä voisin nyt mainita tässä kuitenkin, että kaikki, se on vaikea nyt arvioida sitten, mulla on sellainen tunne, että tässä maailmassa tapahtui jotakin, että tämmöiset, siis se ei, tämä käänne ei tapahtunut sitten niin, siinä heti sodan jälkeen, että olisi niin kuin tämmöiset pahan voimat päässeet valtaan, vaan siinä eli se vanha maailma ja aika vielä kyllä 50-luvulla esimerkiksi saattoi julkaista sellaisia kirjoja, mitä ei enää 60-luvun lopulla voinut kuvitellakaan julkaisevansa. Ja että se tapahtui semmoinen jyrkkä käänne.
jossakin noin vuosina 66-68 ehkä tämä maailma synkkeni yhtäkkiä, mutta tosiaan mun oma elämäni synkkeni myös. Mä tulin semmoiseen ikään jo usein vaikeeseen murrosikään, että se kävi vähän sekoon. Sit mä en tiedä, kuinka paljon tässä on niin ympäristössä todella tapahtunut synkentymistä ja kuinka paljon vaan minun mielessäni, mutta tuntuu niin kuin silloin 60-luvulla puolivälissä tai vähän sen jälkeen aivan systemaattisesti oltaisiin alettu masinoida tämmöistä pahuuden kulttuuria jostakin. Tässä tulee mieleen kaiken maailman salaliittoteoriat. Mä en sano nyt niihin juuta enkä jaata, mutta ne on ihan vakavasti otettavia. Mä kyllä kuuntelen, jos joku alkaa kertoa tämmöisiä salaliittoteorioita, että se voi olla niin, kun esitetään, että siellä on joku tämmöinen aktiivinen ryhmä, ettei ne nyt vaan ihan sattumalta ole tapahtuneet nämä asiat. Ja mä yritin lukea tietenkin kilttinä koulupoikana, kun sanottiin, että kirjallisuuttakin pitää harrastaa ja mitä oli tarjolla, niin se oli sitten jotakin tämmöistä, joku Hannu Salama korotettiin Temppeliharjalle. Ei kukaan kirjailija varmaan, tai no, kyllähän myöhemminkin voidaan saada tämmöinen asema. Kirjailija voi saavuttaa sen pontevalla markkinoinnilla. Voidaan kasvattaa joku tämmöinen hahmo ikään kuin jättiläiseksi. Ja mä oon kyllä, tässä on nyt yksi tämmöinen kirja, joka mä oon joskus ostanut. Mähän kerron siinä oma elämäkerrassani, että mä olisin löytänyt Tiimarista 5 markalla tämmöisen kirjan kuin Hannu Salama, joulukuun 6. Siis mä oon ostanut tämän joskus 74, että nythän se ei ilmeisesti sitten ollutkaan Tiimari, koska Tiimari, nyt hiljattain luin lehdestä, että Tiimari on perustettu vasta 78 Lahdessa ja tuskin täällä, joka Tampereella on, tai ei mitenkään ole voinut olla, vaan 74 pitää Tiimarin liikettä, että jo kun mä kirjoitin sitä, niin mulla oli jo hyvän epävarma, että oliko se nyt Tiimari, ja mä jätän, se on elämäni niin kuin se muistan, mä kirjoitin mikä kirjoitin, mä sitä korjaan, mutta mä voin tietenkin myöhemmin lisätä, kun mä jatkan kirjaa, että tosiaan kerron sen minkä tässäkin, että se oli nyt muistivirhe. Se liike sijaitsi jossakin Tammelan puistokadun varrella, joku olisiko numero 34, noin siinä korttelissa, samassa korttelissa, ja siinä myytiin tämmöisiä alennusmyyntikirjoja, kun tämähän on nyt 68 vuodelta tämä kolmas painos, ja se, jos mä oon 74 ollut siellä kaupassa, niin se on tosiaan jo mennyt sitten tämmöiseen alennusmyyntikirjaksi siinä mennessä. Mä en sano siinä, että se maksoi 5 markkaa. Mä vielä todistan tämän oikein. Nyt tämä on tärkeää, että uskotaan, että mun tarina on tosi, että se on 5 markkaa maksanut tämä kirja. Ja tämä on nyt sellainen ainoa kirja, joka mä ehkä säilyttäisin siitä synkältä 60-luvulta ja myös 70-luvultakin. Että tässä on jotain sympaattista, vaikka mä en muuten tosiaan olen mikään Hannu Salaman ihailija erityisesti. Ja mun mielestä se oli surkeeta aikaa todellakin. Se ei tuottanut mitään. Silloin ei luotu mun mielestä mitään aika henkisiä arvoja. Tekniikka on mennyt kyllä koko ajan eteenpäin, että se on ihmeellistä. Länsimaiden perikato ei koske ilmeisesti tekniikkaa, se jyrää. Mutta mitään tämmöistä ehkä niin kuin musiikin tai kirjallisuuden tai taiteissa, niin ainakaan sellaista, mikä mua millään tavalla ei tietysti koskettaa, niin en ole löytänyt.
Että mainittakoon tämä nyt siis vaan kuriositeettina, että tämmöinen, että nyt ihan lyötään lyttyä koko 60-lukua. Mä voin, ja ostin ton kirjan tosiaan silloin iässä, jolloin mä en nyt kovin paljon vielä mistään mitään tiennyt, ja olin tämmöisten kasvattajien armoilla, kun olet suositelleet, että tässä nyt on tunnettu kirjailija, ja näiden suosituksien nämä suositukset sitten saivat jopa ostamaankin jotakin tällaisia kirjoja. Nyt mä pidän ehkä pienen tauon taas, että pysytään tässä 15 minuutin raamissa.